Lauri sanoo tuu. Niillä on karvoja. Oh. Niillä on karvoja. Ai että, kyllä Poolo lähtee hyvin käyntiin. Poolo on sellainen luottopeli. Nyt lähdetään käymään kaupassa. Haetaan irtisanotusta asunnosta viimeiset tavarat ja myydään sänky. Vähän nussittu sänky. No paljon nussittu. Puuksaar 3, Etelä 7, Vilsanti 3, Kaakko 3, nykyvyöstä 7 kilometriä, Koskosandöön 5, Etelä 2, Pilvistä 42, Rajakari 2, Etelä Kaakko 4, Fagerholm 2, Kaakko 5, Kumlinge, lämpötila 3 astetta, tuuli etelästä 4 metriä sekunnissa, Pilvistä nykyvyöstä 7 kilometriä. Kämpän tyhjennys. Tai siis kämppä on ollutkin jo tyhjä pitemmän aikaa jo, kuukauden ajan. Tultiin vielä viimeiset romppeet hakemaan ja sänky, joka on tuolla, sille tulee ostaja. Hyvä 160 sänky, 50. Halvalla menee, mutta nyt on pakko päästä eroon. Huominen enää aikaa. On petaria, on kaikkea. Oi että. Vai mitä? Joo. Tämmöstä elämä on. Jatkuvaa muutosta ja muuttoa. Mutta silti mikään ei parane. Mikään ei parane. Mutta silti mikään ei parane. Huomenta. Huomenta. Taas mennään. Uusi päivä, uudet kujeet. Taas mennään. Nyt mennään postiin. Hakee yksi postipaketti. Minkälainen ajatus teillä on nyt sitten siitä, että se on tulee tosi mukavaa fiilis, että tästä valotuksesta voi tulla sellaiset lapsuuden kavereita. Olen etsinyt tällaisia pitkän aikaa ja tällaisia tarroja. Tämmösiä autoon laitettavia korkeus- ja leveys- ja painotarroja. Näihin voi sitten tussilla itse kirjoittaa mitat. Niin mistäpä muualta kuin Temustahan ne löytyy. Nämä on aina hyvä olla, että jos tulee joku ajatuskatkos reissussa, että paljon jos tää auto nyt olikaan vaikka leveä tai korkea, niin nopeasti siitä koelaudasta sitten tsekkaa. Ei se nyt tollaisessa alle 3,5 tonnisessa ja niin sanotusti normaalikorkuisessa asuntoautossa niin on niinkään, mutta Ivecolla kun oli, niin kun se on vähän korkeampi ja vähän painavampi kuin normaalisti, niin Ivecossa se olisi ollut hyvä. Mutta sitten täällä oli toinen paketti, mikä täältä tulee laadusta tinkimättä. Temu. Rakkaudella tehdään myös Temu-tuotteita. Rakkaudella ja tinkimättömyydellä valmistetaan myös Fiatin Vintage-ratit. Nyt on nimittäin komiaa rattia Fiattiin. Jumaleissän. Onko vähän hieno? Jumaleissani. Ja on jämäkkä. Yllättävän jämäkkä. Mä vähän pelkäsin, että tää on sellainen ihan rimpula. Mutta onhan tää. Tämähän on ihan kuule. Siellä on töötti. On kuule. Kyllä, jumaleissa. Tää on ihan hymerin noitten kaappienkin värinen. On komiaa. Ja ei sitten tarvitse taas kommentoida, ettei mu laatua. Temu on sulla jää ratti käteen ja on sitten kiva ajella ilman rattia.
Siinä kuule luu, hymerillä kun ajelee luu ulkona. Joo, no niin. Ei siinä mitään. Jatketaan harjoituksia. Niin eteenpäin sano mummo lumesta ostamaan kanaa. Syökää kanaa. Tervetuloa takaisin Hymeri-projektin ääreen. Noi seinät on aika kivasti tuolla alkovin nurkissa kuivunut parin päivän aikana tässä ja ei täällä pien dunkkis on, ei mikään vahva dunkki, sit ihan sellainen. En edes sanoisi, että homeen haju välttämättä, että semmonen. Ilta alkaa hämärtyä. Mä tässä nyt tätä vesitankkia yritän irrotella, että sais ton sohvan tosta seinän eestä pois. Toi onkin oma projektinsa toi vesitankin pois saaminen tuolta. Ensin turvavyöt pitää ottaa ja siellä on tollain metallikehikko. Ja mä en tiedä onks tuolla jotain koriliimaakin peräti tuolla tankin alla. Onks toi tankki koriliimaa kiinni? Toivottavasti ei. Ei sen kyllä luulisi olevan. Tiukasti se siinä on. Mä täytyy nyt tässä jotain keksiä. Että pääsee seinävaneria sitten irrottaa. Meillä on nyt sellainen idea ideoita saa kommentoida, jos on hyvät ideat, jos joku on tehnyt tätä samaa hommaa, niin tässä on seinävaneri, tää pitäisi saada jollain irti, mutta kun siellä on uretaani, joka on liimaantunut tietenkin tiiviisti tot vaneriin vasten, ja se uretaani toinen puoli on sitten liimaantunut tiukasti ulkopeltiä vasten. Tää vaneri pitäisi saada jotenkin suht ehjänä. Siis ei ehjänä vaneria tarvitsisi saada, mutta silleen, ettei se eriste kovin paljon saisi damagea siinä, että se pysyisi sellaisen suht tasaisena pintana. Olisi sit helpompi laittaa se uusi vaneri siihen päälle jotain uretaani liima spray hässäkkää sinne on laitettava sitten, mutta se on aikamoinen raapiminen tot vaneri irti. Meillä on nyt sellainen idea, mitä kokeillaan ehkä, että höylällä, siis sähkökäsihöylä, niin sillä, jos 2 milliä se on maksimi siinä, niin lähtisikö se sillä raapiintumaan irti. Hirveä sotkuhan siitä tulee, mutta jollain lastahommilla ja tällaisella, niin se ei oikein pelitä semmoinen. Että lastalla yrittäisi kammeta että se ei oikein. Ja muutenkin tuo kampeaminen on vähän huono, kun tuo ulkoseinä on niin heikko, että ei viittis mitään hirveitä jälkiä tonne ulkoseinään aiheuttaa. Jollain ruuvimeisselien lastoilla kammeta sitä, niin se on äkkiä tulee jälkeen sit sinne ulkoseinäänkin. Et tää ei oo niinku todellakaan niin simppeli juttu tot vaneria tosta uretaanista irrottaa. Mut katsotaan nyt miten se on tässä nyt. Ensin pitää tää vesitankki saada ja nää sohvat tästä irti. Että ei oo ihan simppeli juttu tot tankkiakaan tosta irrottaa, mutta ei siinä mitään. Joo, onhan tää tämmönen projektihan tää on. Ongelmahan tässä on nyt, yritettiin tossa saada etuseinän, se saatiin pois. Tuo on tosi vaikea, kun tuo on erittäin niin kuin ahdas tila, kun tossa on noin seinät eessä, että mutta saatiin kuin saatiinkin toi seinä tosta pois ja siellä nyt vielä on noin turvavyöpalkit. Ne on isoilla pulteilla tonne nurkkaa ei mahu, mutta turvavyöt tästä lähtee, takaturvavyöt lähtee pois, että mä en niitä sinänsä mieti, mutta vesitankki on sikamassalla kiinni lattiassa, niin voin sanoa, että on tiukas, että ei hievahakkaa sitten, että ja vesitankissa pieni jääpala, sitä ei ole tyhjennetty kokonaan, on sieltä proppu irti, tai siis nyt on proppu irti, mutta ei ole entinen omistaja ottanut.
Tässä on pakkaskeli ollut, nyt on plussaa, niin nyt on proppu irti, niin toi jää tossa sulaa nyt muutaman päivän aikaan. Mut joo, vesitankki olisi muuten irti, mutta sikamassa on aika isot mällit tuolla pohjassa, niin jollainhan se on nyt viilleltävä auki tuolta pohjasta, että täytyy nyt mennä. Sisällä en oo syönyt mitään ja kellokin on jo 6 illalla vai mitä tää on nyt kello. Joo, kyllä en oo mitenkään luovuttanut vielä. Ei lähimainkaan. Ei tässä vielä ennen kesää ainakaan luovuteta, että sinne asti taistellaan henkisesti ja fyysisesti. Mutta joo, tämmöstä tää elämä on. Elämä jatkuu. Ja mä menen nyt miettimään, miten mä saan ton tankin. Joku rautasahan terä, mikä mahtuu tonne tankin alle, että pystyy sahaamaan sitä. Se on kyllä aika tiukkaa tavaraa sahailla silleen, mutta kyllähän nyt kaikki keinot aina, ne vaan pitäisi nyt löytää. Että näin. Kyllähän toi tosta lähtee, kun on oikeat työkalut, eli paras näyttäisi nyt olevan tällainen. Mikä saha tää nyt on? Saha kuin saha. Terää nyt ei oo muuta kuin tää perinteinen. Tässä on tällainen puoli ympyräterä. Tää on niin tylsä, että ja tää ei oo vissiin edes mikään varsinainen leikkuuterä, vaan joku, en tiedä mikä, tai on se kai joku leikkuuterä, mutta aika tylsä. Kyllä se tosta. Se onneksi napsahtelee irti toi vaneri tosta uretaanista. Et se ei oo semmoinen, niin on se liimautunut siihen, mutta se napsahtelee se liima irti siitä. Tuolla on jotain ihme alumiini, mä en tiedä mitä noi alumiinit, onks noi niinku vaan liima-alumiini läpysköi tuolla. Kun noille ei niinku tunnu olemaan mitään muuta virkaa, kun tuolla on tollasia neliskanttisia alumiinineliöitä, tollasia tupakkaaskin kokoisia läpysköi, joissa on sitten liimaa, tollasta joustavaa. Et onko niitä sit vaan lätkitty, että niissä on liima molemmilla puolilla, että se liimaantuu tuohon uretaaniin ja sit se pitää sen vanerin kanssa. Niitä on aika, ei nyt hirveän tiheesti, mut ärsyttävän tiheesti kuitenkin. Kyllä se tosta noin. Tää on nyt tästä kokeilupalaa, tässä nyt kattelin vaan ei toi mitenkään mätää oo toi vaneri tosta seinästä, että pintahometta siinä on paikoitellen. Se on kosteutta saanut laajalti tää seinävaneri, niinku ikkunan ympärys ja tuolta. Et laajalti näkyy sellaista laikkua, ruskeaa laikkua, että se on selkeästi ollut märkä ja olikin märkä kun tapetti otettiin, mut se ei oo niinku se ei oo mätä, se ei oo laho mätä. Toi on ihan tollasta. Melkein sanoisin, että tervettä vaneria. Et sit on pintahometta ja tietysti äärimmäisissä kohdissa tuolla on muutamassa kohdassa, niin se on varmaan sit lahompaa. Pääosin sanon, että ihan tervettä vaneria se on. Mut se, että pitihän se tapetti saada pois ja että se kuivuu se vanerin pinta siitä ja tälleen. Että tossa on nyt vielä toi vesitankki paikallaan, mutta mä nyt kokeilin tässä nyt vanerin irrotusta ja tosiaan niin toi vaneri kun nyt siirrytään tohon puheenaiheessa vesitankkiin. Vesitankki on tosiaan, se on lahjakkaasti
koriliimalla kiinni, niin kuin taisin jo mainitakin eilen. Mulla on tässä on tällainen, miksiköhän tätä sanotaan? Kommentoikaa Salle, mikä tämän oikea nimi on. Onks tää narusaha? Onks tää narusaha nimeltään? Tässä on vaijeri. Ihan siis tällaista jotain kupari. Mitä tää on? Onks tää kupari? Kuparin väristää. Niin tästä paksuhkoa rautalankaa. Se lukitaan tonne päähän. Tulee noista kahvan tapeista läpi. Tämmöset. Ja tällä sitten. Mä irrotan tietysti, tää nyt on lyhyt vaijeri, mulla on tossa kerätät vaijeri. Se pujotetaan tuolta lattiasta vesitankin takaa, koriliimojen takaa tänne puolelle. Sitten kiinnitetään nämä kahvat vaijereiden päähän ja sit ei muuta kuin vetoo niin, että niin saatanasti veto. Jumalauta saa vetää, kyllä. Mutta silleen sen saa. Ei siihen oikein muuta keinoa ole. Tällaisellähän me irrotettiin se Ivekon tuuliohjainkin siitä hytin yläpuolella. Siellä oli hemmetisti massaa, niin tällä me vedettiin se, niin saatiin se irti ja laitettiin sit uudestaan koriliimoilla kiinni vähän paremmin. Tämmöset Joo, se on nyt. Tää on nyt ihan positiivinen juttu, että tää todennäköisesti tää lähtee nyt yllättävän siististi, että tässä ei tarvi silleen hirveästi nyt eristettä lähteä hajottaa. Et varmasti paikoitellen joutuu varmaan kaivelemaan eristettä tosta syystä tai toisesta. Nähdään sitten mikä se syy sit on. Noitten rimojen, tossa menee keskellä ikkunaa alas rima. Ainakin yksi taitaa mennä tuolla ikkunan reunassa. Suoraan alas rima, eli siinä menee 3 rimaa ikkunan reunoissa ja keskellä. Nyt mä oon tosta keskikohdalta kattonut, niin mä en toi vaneri ei tietysti lähde siitä riman kohdalta, se on aika tiukan liimalla, taitaa olla kiinni rimassa, niin mä luulen, että mä irrottelen ton vanerin siitä riman ympäriltä ja sit lopuksi karkealla hiomakoneella vedetään toi vaneripinta tosta pois, että saadaan se tasaiseksi ton ja saadaan rima näkyviin. Tosta mitä sen verran tosta ihan sivusta näen kurkistamaan sit rimaa, niin ihan valkoinen on, että ei oo ainakaan tosta keskeltä se niinku ikkunan ja lattian puolesta välistä. Siitä korkeudelta ei ainakaan oo mätä, että jotain positiivista. Kyllä tää tästä. Mä luulen, että mä käyn ostais pari erilaista terää nyt tohon koneeseen, niin saadaan hommaa silleen sujuvoitettua. Kaiken A ja O on aina hyvät välineet, oikeat työvälineet oikeaan kohtaan, helpottaa hemmetis. Onneksi toi on nyt tosi hyvä, toi kone. Toi on kyllä, mä käyn tollasen ympyräterän siihen hakemassa. Sillä saa sitten kaivettua vähän silleen, niinku pintaa silleen, pääsee sen pinnan alle sillä terän. Pääsee tollakin, mutta sillä pääsee vähän sitten paremmin. Ja siinä on leveämpi toi saha pinta kiinni. Ja kun se on sellainen kaareva, se reuna, niin silloin on parempi mennä tuot vanerin reunaa, kun se on kaareva. Nyt kun toi on tollanen neliskanttinen, niin no menee sekin ihan nätisti siinä, mutta uudet terävät terät, niin menee sit hyvin. Mä tässä varmaan pari palaa vielä tässä illalla vielä otan, mutta huomenna jatketaan harjoituksia. Kyllä tää tästä. Toi oli hyvä kyllä toi kone, kun toi toimii. Toi nyt toimii ja toi vaneri lähtee. Toi on suuri helpotus tähän. Tää meinas kääntyy niinku isoksi ongelmaksi tää homma. Mut onneksi tää nyt tuntuu toimivan tää.
jotain positiivista.